Jossa, ei se ollut. Ei se ollut julvatontti, perkele. Silloinhan niin, että vittu se on niin ihan satana tyhjää myyt. Satana markkinoit kyllä niin satana. Niin valheellisilla argumentilla. No niin, ja sitten päästäänkin palkitsemisiin. Otetaan miehet purppuravöiset alle 76 kiloa palkitteen jakoon. Pronssia Tuomas Viisikärpänen Kokkonen Helsingin Jujutsu Klubi. Sekä Peek Laitinen Mikkelin Full Contact. Nyt Hulkkonen judo! Hopeaa tiukan taiston jälkeen Nils Tarvonen Turun jujutsuseura ja kultaa Juuso Mikkola myöskin Turun jujutsuseura. Uudestaan. Jaetaan samaan syssyn miehet sinivöisen minus 76 kiloa palkinnon. Brossia Julius Graham, PJ Center sekä Tommi Vähänen, PJ Vaasa. Hopea Antti Alaluusua, Tampereen Jujutsu-koulu, kultaa Marko Sarasia, Kevin Helsinki. Ja muistutan mitallisten saapumaan palkintojen jakoon kimono päällä ja pelkkä kimono päällä. Horjukasta päällä olevaan pete! Horjukasta! Ja samalla saatiin tämä naisten 64 kilosten finaali oteltua. Jaakko Nelimin saa jäljellä. Tuolikin jälkeen. Pelkillä edulla ottelun on voittanut Espoon takaron Milla Hintonen. Selkälattialla, pois sieltä! Banaanille vaan! Kiskö se banaanille? Vedä vasta naamasta rullalle! Anna puristusta! Hyvä! Kunnolla vaan banaanille! Tuva pois sieltä! 8-0! Pois sieltä! Hyvä! Nyt lähdit itse tekemään. Itse aktiivisena. Vaikka joku lopetus. Ja samalla miehet ruskeja ja mustavöiset alle 76 kiloisten palkinnot. Hopea Sami Narikko, Combat Society. Ja kultaa Riku Rikson Hapulahti Herakles. Pelkästä tukehtuu siellä puolella. Sieltä vaan haellaan! Älä paastele! Aina paina! Eetu Valmius, Ville Valtteri Leppälä, ottelu numero 2. Palautta se kaatu!
Muutamia ilmoitusasioita. Aleksi Palojärvi, ajat varmasti täällä. Laserman, teillä on puhelu infotiskillä. Laserman puhelu infotiskillä. Matti Oskari Heinonen, ajokorttisi löytyy myös täältä infotiskillä. Ihan tulossa parantaa aikaa.